päivää, Pekka Korpi. Hyvää päivää. Suurholla ja Korpi, se hyvin sopii. Kuinka kauan siitä on aikaa, kun ensimmäisen kerran osallistut tämmöiseen kilpailuun? Tuleeko mieleen? Kyllä, se oli varmaan niitä ensimmäisiä suurholloita, mitä oli tuolla vanhalla Montulla. Niin siellä oli Medotrissin kanssa. Oliko se 70-luvun puolella? Oli joo, no, kyllä. Miten siinä kävi? No, siinä ensimmäisessä kisassa mä olin toinen. Laukka sekakurvi ja vanha virvoilla. Vuoden päästä kyllä voitti. Joo. Ja oot sä tässä välissä jonkun kerran voittanut. Niin, mikä on mieluisin muisto täältä Suurhollolla kisasta tai Lahdesta tai Jokimaalta tai miten nyt vaan sanotaan? No en mä tiedä. Kyllähän se tietenkin Express Duo oma kasvatti vähän, niin kyllähän se tuntui ihan hieman. Kyllä. No entäs mitäs tänä vuonna käy? Kuka voittaa Suurhollolla ajo 2021? Siitä on vaikea sanoa, että siinä on nyt aika tasainen, ei ole oikeastaan semmoista ylivoimasta. Ylivoimasta ainakaan näin etukäteen niin kellään, että tasainen porukka on nyt ainakin mun mielestä. Onko se Run for Royalty sun ykköshevonen vai luuletko, että joku muu voi olla yhtä hyvä? No katsotaan nyt karsinnat ensin, niin sitten näkee, että millä on paras vire tänne. Ootko tyytyväinen niihin? Onko jotain vihjeitä niistä hevosista, mitä sulla on 4 hevosta mukana? Niin, ne on mun mielestä aika tasaiset itse asiassa, niin nostatko jonkun niistä tai jotenkin vihjeeksi, että tänään räjähtää? No ei ole mitään, että kyllähän on semmoisen tasaisia ne on. Että kyllä se riippuu sitten päivän vireestä ja juoksun kulusta, että miten juoksut menee, niin kyllä se ratkaisee aika paljon. Kyllä. Näitä muut hevosta tänä viikonloppuna, mikäs muu Korventallin hevosista pärjää? No kyllähän se Magical Princess, sillä kai se pitäisi olla paras sansi tänään. Silläkin on vähän ulkopaikka, mutta se on ainakin ollut hyvä viime tarpeissa, että toivottavasti jatkaa samalla lailla. No tuntuuko siltä, että on samanlainen edelleenkin? No on se ollut, mutta enhän mä sillä mitään on kovaa treenannut sitä nyt, kun tämmöiset kuumat kelit ollut ja muutenkin hevonen saanut startteja, että ihan on koitettu pitää vaan terveenä ja hyvässä vireessä. Niin. Joo, silloin 3-vuotiaana alkukeväästä, kun se oli oikein hyvä, niin mä sanoin Janne Korvelle sun pojalle, että Ukko Korpi tuntui saavan heti uuden Maskate-matchin, niin sitten se Janne vaan vähän naureskeli, mutta mitä mieltä olet, eikö se ole aika lailla vähän sama luokan hevonen kuitenkin, olisiko Niittynen ollut oikeassa? No ei se kaukana ole, että kyllä se hyvä on, että sinne oli viime kesänä se pieni vähän jalkavaiva, että siinä tuli taukoa, että se ei ollut syksyllä ehkä ihan niin hyvä, mitä se keväällä näytti, mutta talvi saatiin reenata hyvin ja hevonen on ollut terve, että kyllä se on tuntunut ainakin nyt, että on mennyt aika helposti noin lähdet, mitä se on voittanut. Nyt se on hyvä. Se on ollut nyt viime tarpeessa ihan hyvä. Mitä sä suunnittelet sillä sen jälkeen, kun tää viikonloppu on ajettu? Ei ole mitään sen kummemmin. Katsotaan tartti kerrallaan ja mietitään sitten aina tulevia. Varmaan 2 viikon päästä Mikkelissä on sitten seuraavat, jos kaikki menee hyvin. Kyllä, kyllä. No jos nyt tässä ei mulla ole pyssyä mukana, mutta kuitenkin, niin jos pakotetaan sanomaan, että kuka sen voittaa se Suurholla ajo tänä vuonna, niin nyt sanot sitten, ei mitään 3 joukkoa, vaan sanot vaan jotain ihan suoraa puhetta. Totta kai mä omista toivon, että joku niistä voittaa. Yksi nimi, kiitos. No, Run for Royalty on ollut hyvä noissa lähdöissä, että lähtöpaikka tietenkin hankaloittaa nyt, mutta se on ollut kyllä mennyt helposti noin startit, mitä se on voittanut. Että katsotaan nyt sitten, että miten käy tänään, mutta hevonen on tuntunut pirteille ja ihan normaali. Meneekö se eteenpäin, kun se tuntuu, että sillä oli pitkä tauko vielä, että jotenkin joka starttii vähän parempi, niin jatkuuko se käyrä tähän viikonloppuun? Kyllähän se on hyvä ollut, mutta kyllä sitä toivossa ja kyllä mä uskon itse siihen, että siihen tulee sitä kovuutta ja muutenkin paranee, kun vaan pääsee säännöllisesti starttaamaan. No niin, vielä yksi tämmöinen kiva kysymys, niin mikä on tallin paras hevonen tällä hetkellä? Mikä on tallin paras hevonen? Niin. No joo, kyllä näitä on useampia hyviä, että Princessahan se on semmoinen, mikä on mennyt helposti ja voittanut, että se on tällä hetkellä mun mielestä semmoinen. Joo, no se on paljon kehuttu Princessasta ja ehkä se oli sitten aika jonkunnäköinen arvio, että Maskate Match. No mitäs niin Maskate Matchikin tuli kantavaksi, et saanut sitä enää kilpahevosta? No ei, kyllä se olin torstaina tuolla Vitjassa ja silloin tarkastivat sitä ja kaikki oli kunnossa. Sun täytyy vaan odottaa sitä varsaa sitten ajettavaksi, niin kai siitäkin jonkunnäköinen juoksija voisi tulla. No kyllä, sitä tietenkin odottaa, mutta toivottavasti ei aika loppu. No ei se näytä loppuvaa. Niin kuin mä just sanoin, kun mä jahtasin sua tuossa noin, että niin kuin elohopea, että mä tiedän mikä tämä voima sua ajaa, mutta et sä pysähdy ollenkaan. Se
kello käy joka päivä. Toivon mukaan pysyy terveen. No ei me kyllä tätä nuoremmaksi muututa, sille ei voi mitään. Ei, näin. Se on fakta. Kyllä. No ei mitään, tuuria matkaa ja mä taidan antaa onnen potku, kun Björn Kuuppi sanoi, että se tuo hyvää tuuria, jos Niittynen potkaisen.